No niin, mukavaa viikon alkua ja seminaaria minunkin puolestani. Terveisiä Liikkuva koulu -ohjelmasta. Mun otsikkona on tuolla lasten liikunnan edistäminen hallintokuntien yhteistyöllä. Se tulee olemaan tässä punaisena lankana esityksen aikana, mutta toki paljon muutakin. Ja oikeastaan mä nyt heti nappaan kiitokset tänne kansallisen lihavuusohjelmalle yhteistyöstä jo tähän asti. Ja se jatkuu, hyvä niin, ja nappaan tuosta Päivin haasteesta. Sanot, että yksi terveysteko jokaiselle, ja ajattelin, että jos mä hoidan se heti näin alkuviikosta pois, niin tämä viikkohan on aika hyvin pulkassa. Eli tehdään semmoinen juttu, että varmistetaan, että tänään ei kukaan ainakaan istumiseen kuole, niin nouskaa hetkeksi aikaa ylös. Ja nyt voi tehdä ihan semmoisen pienen pumppausharjoituksen, että menkääpä vaikka 5 kertaa oikein kunnolla nousitte sinne varpaallenne, ja siinä samalla voi harkita vaikka hartioiden pyöritystä ja oikein niin korkealle, kun pääsette. Näin, ja sitten voi tehdä kiertoliikkeen sinne toiselle puolelle ja ottaa ylävitosen kaverin kanssa siitä, kuka on lähinnä. Niin. Ja toiselle puolelle kanssa. Hyvä. Nyt omasta puolestani seuraa esitystä istuen, tai mieluusti voit seurata seistä, eli tuolla takana on hyvää tilaa, ja arjen aktiivisuus tulee niistä omista valinnoista, niin näin niitä kannattaa harjoitella myöskin seminaaripäivän aikana. Toiveena tuli meille puhujille ottaa kantaa tai huomioida esityksissä näitä kansallisen lihavuusohjelman toimenpiteitä oman organisaation näkökulmasta. Siellä olisi ollut tietysti monia kohtia, mihin Liikkuva koulu olisi voinut kiinnittää huomiota, mutta nostin tuossa nyt tästä koulun osalta 3 kohtaa. Eli puhutaan siitä yhteistyöstä eri hallintokuntien kanssa, toimintakulttuurista ja myöskin sitten näistä fyysisen aktiivisuuden tilanteesta, josta on nyt sitten jo tuoretta tietoa viime viikolta. Toimintakulttuurin osalta niin Liikkuva koulu päätavoite on nimenomaan se, että se aktiivinen toimintakulttuuri tulisi osaksi jokaisen koulun arkipäivää. Ei siis yksittäisiä temppuja temppujen tekemisen vuoksi, vaan se, että lisätään sitä liikettä, vähennetään sitä passiivisuutta ihan joka ikinen päivä. Suositus, vähintään 1 tunti liikuntaa jokainen päivä. Se tulee sieltä lasten fyysisen aktiivisuuden suosituksista. Mutta myöskin se, että nykyään tämä passiivisuuden purku on jo itsenäinen, me tiedetään, että se on terveyshaitta, vaikka nyt tuossa vähän leikiteltiinkin tällä istuminen tappaa -sloganilla, mutta se on aika mielenkiintoista, miten se meni läpi myöskin mediassa, ja hyvä niin, koska myöskin niitä tekoja, mitä koulussa voidaan tehdä ihan puhtaasti sen puolesta, että me puretaan sitä istuvaa aikaa, niin niillä on merkitystä. Tämä oppimisen edistäminen on hyvin merkittävä. Puhutaan kouluyhteisöstä, ammattilaisyhteisöstä. Terveelliset elintavat, ne on merkittäviä, mutta myöskin se, että kun meillä on niin kansainvälistä ja kansallista tutkimustietoa olemassa siitä, miten liikunta tukee sitä oppimista, kognitiota, parantaa oppimisen edellytyksiä, niin se on aika merkittävä asia, joka kannattaa huomioida. Tähän liittyen uusissa opetussuunnitelmissa on ihan mielenkiintoista se, että yhä enemmän kiinnitetään huomiota siihen, että ei niin, että mitä opitaan, vaan miten opitaan. Eli se, että tehdään asioita toiminnallisesti, tehdään niin, että se oppilas on siinä keskiössä. Ja siitä päästään tähän viimeiseen Liikkuvankin koulun yhteen keskeiseen tavoitteeseen, joka on tämä osallisuus. Eli se, että oppilaat on itse aktiivisena sen toiminnan keskiössä, suunnittelemassa sitä aktiivista koulupäivää, toteuttamassa. Näillä merkeillä mennään vielä lyhyt ikään kuin katsaus Liikkuvasta koulusta, koska mä luulen, että täällä on jonkin verran kuitenkin myöskin kuulijoita, jolle tämä voi olla vähän vieraampi ohjelma. Sellainen keskeinen periaate on se, että ihan mikä tahansa koulu pääsee lähtemään mukaan tähän toimintaan. Mä kerron kohta vähän määriä sekä tästä kärkihankkeesta, jossa nyt ollaan mukana. Ohjelman toteutuksessa meillä on laaja verkosto. Eli jos mietitään tätä hallintokuntien yhteistyötä, niin Liikkuva kouluhan on itsessään jo tämmöinen hallintokuntien yhteistyön tuote. Eli vuonna 2010, kun Matti Vanhasen toisen politiikkariihen päätöksellä käynnistettiin silloinen Liikkuva koulu -hanke,
niin siellä taustatahoina oli nimenomaan opetus- ja kulttuuriministeriö, STM, puolustushallinto, opetushallitus. Ja tällä laaja-alaisella verkostomaisella toimintatavalla on tehty töitä viimeiset 5 vuotta ja varmasti jatketaan eteenkin päin. Eli se on ihan olennainen asia tämä verkostomainen toimintamalli. Mutta sitten koulujen näkökulmasta olennaista on se, että tehdään asioita alhaalta ylöspäin. Se tarkoittaa sitä, että nimenomaan koulut miettii omista lähtökohdistaan, mitä se aktiivisuus, mitä se toimintakulttuurin muutokset, mitä se tarkoittaa. On sitten kyseessä koulu Helsingissä tai koulu Utsjoella. Eli se, että ei ylhäältä päin sanella, miten tehdään, vaan luodaan niitä mahdollisuuksia, tuetaan laajan verkoston turvin, mutta annetaan koululle se ikään kuin oma autonominen oikeus päättää, että miten se tunti liikuntaa sinne koulupäivään tuodaan. Tässä näette Kalvon kulttuurin kärkihanke numero 1, joka on siis uudet oppimisympäristöt ja digitaaliset materiaalit peruskouluihin. Tuo pieni laatikko tuolla alhaalla, niin liikkuva koulu on yksi toimenpide tässä kokonaisuudessa, eli tunti liikuntaa päivässä. Liikkuva koulu laajennetaan valtakunnalliseksi koskemaan kaikkia peruskouluikäisiä lapsia ja nuoria. Tässä kohtaa en kiinnittäisi huomiota hirveästi tuohon aikatauluun, siellä on vähän epäjohdonmukaisuuksia. Työ on siis menossa jo kovaa vauhtia, sitä työtä on tehty jo vuodesta 2010, eli Liikkuva koulu on nyt 3. kertaa hallitusohjelmassa. Toki tämä kärkihanke toi siihen nyt ihan uudenlaisen boostin, joka kohta näkyy myös niissä määrissä, mitä meillä on kouluja ja kuntia mukana. Mutta olennaista tässäkin ehkä on juuri se, että myöskin tämä otsikkotaso, niin kuin tänään on kuultu hyvinvoinnin kärkihankkeesta, niin oppimisympäristöt, myös niihin rakenteisiin, olosuhteisiin vaikuttamalla, niin me saadaan oikeasti aika merkittäviä keinoja saada sitä aktiivisuutta sinne koulupäivään. Ja tähän liittyen niin nyt sitten helmikuun aikana on avautumassa kunnille kärkihankehaku, josta kunnat sitten voivat hakea sitten tukea näiden toimenpiteiden edistämiseen. Tässä nähdään tilannetta, missä mennään. Eli vuonna 2010, kun silloin aloitettiin Liikkuva koulu -hankkeena, mukana oli 45 koulua ja 21 kuntaa. Tällä hetkellä tämä on jo tämän vuoden alkutuloksia, 1200 ja rapiaton kouluja mukana ja yli 217 kuntaa. Ja tuossa näkyy noi tummennetut kohdat, että kuinka monta prosenttia aina kunnan koulusta on matkassa mukana. Alakouluja, näistä on 815, yläkouluja 151 ja loput yhtenäiskouluja. Eli itse asiassa suhteellisesti yläkouluja on jopa enemmän kuin alakouluja, kun aina vähän siitä mietitään, että miten yläkoulut saadaan mukaan. Selkeästi kyllä haastava kohderyhmä, osittain myöskin sen osalta, että siellä törmätään aineopettajajärjestelmään ja sitä kautta me joudutaan vielä vahvemmin perustelemaan, että miten tämä aktiivisuus koskettaa sitä koko koulupäivää. Ja siellä ennen kaikkea se oppilaat ja oppilaiden osallisuus on se punainen lanka, mitä kautta kannattaa edistää toimintaa. Yhteistyö. Se oli otsikossakin ja voi sanoa, että se on yksi ihan keskeinen asia, mitä me painotetaan ja toivotaan ja kannustetaan näiden kuntien kohdalla, näiden koulujen kohdalla, jotka on matkassa mukana. Lähdetään liikkeelle ihan sieltä koulupäivän sisältä. Ne tahot, ne toimijat, ketkä siellä on edistämässä tätä asiaa, sen rehtorin, koulujohtajan tuki toiminnan edistämiselle, mutta myöskin siellä kunnan tasolla, miten saadaan mukaan eri hallintokunnat, kuinka esimerkiksi kouluterveydenhuolto kytkeytyy mukaan tähän aktiivisen koulupäivän edistämiseen, kuinka vapaa-aikatoimi, opetustoimi, minkälaisia työnjakoa siellä on, miten saada kaikista mahdollisin parhain hyöty esille, niin siitä täytyy tehdä työtä ja voi olla, että pienessäkin kunnassa se vaatii vähän niitä uusia oivalluksia ja ajattelutapoja muutoksia, että miten sitä yhteistä matkaa voidaan tehdä. Sitten jos mietitään valtionhallinnon tasolta, niin mä nostin tästä muutaman huomion. Valtion liikuntaneuvosto teki viime vuonna tämmöisen arviointiraportin nimeltään Valtionhallinto liikunnan edistäjänä. Ja liikkuvasta koulusta nostettiin esiin nimenomaan ehkä tämmöisinä suosituksena tai mitkä oli hyvin hoidettuja, niin muun muassa seuraavia asioita. Nimenomaan tämä hallinnon
alojen välinen yhteistyön, siihen kannustaminen, toimenpiteiden seuranta ja arviointi, verkostomainen toimintamalli ja tämä laaja-alainen ote. Niin tämä vaatii hyvin paljon viimeitä ohjelmaa, mutta ennen kaikkea jos miettii sekä kunnan tasolla kohtaamisia, sitä, että mietitään, että missä kohtaa koulut jakavat toinen toisilleen niitä kokemuksiaan. Meillä ohjelman näkökannalta niin me on alusta lähtien tehty jo tietoinen valinta siitä, että järjestetään paljon seminaareja, tuodaan porukka yhteen kasaan ja kokoon ja mietitään siellä, että mitkä on niitä hyviä esimerkkejä, elementtejä, mitä hallinnossa täytyy tapahtua tai mitä täytyy tapahtua sekä yksittäisten opettajien välillä, jotta nämä asiat etenee. Koska ne ratkaisut nimenomaan, ne löytyy sieltä kentältä. Me ei niitä ensimmäisiäkään temppuja itse keksitä eikä hyviä malleja, vaan se, että jos valtakunnallinen ohjelma pystyy niitä nostamaan esille yhteistyössä laajan kumppanuusverkoston kanssa, niin silloin on onnistuttu. Tässä tämä epämääräisen selvä sateenvarjokuvio, joka ehkä kuvaa kuitenkin tätä meidänkin kokonaisuutta, eli sitä yhteistyötä tehdään niin siellä valtakunnan tasolla, aluetasolla, kuntatasolla kuin koulutasolla. Tarkoittaa muun muassa meidän ohjelman näkökulmasta sitä, että meillä on erilaisia yhteistyöryhmiä. Muun muassa aluehallintovirastot sekä liikunnan aluejärjestöt järjestää Liikkuva koulu -alueseminaareja. Niitä on vuosittain 6-7, jolla taas viedään näitä teemoja eteenpäin ja kutsutaan uusia kouluja mukaan ja kerrotaan näistä hyvistä käytännöistä. Eli hyvin monennäköistä kohtaamista ja sitä työtä jatketaan seuraavankin vuosien aikana. Sitten mä nostin tähän muutamia näistä esimerkkejä. Tänään kuultiin esimerkiksi tuo Seinäjoen esimerkki, ja meinasin todeta siinä vaiheessa, että jaha, oma puheenvuoro onkin pidetty, että kiitoksia vaan kuulumisista Seinäjoelta. Tämä on tuttua tarinaa meillekin, eli hienosti on hommat siellä hoidettu. Ja niin kuin kerroin tuossa äsken, että yli 200 kuntaa mukana, niin jokaisessa kunnassa on juuri se omanlainen tapa viedä tätä asiaa eteenpäin. Omanlaiset ikään kuin tavat siellä verkottua sen oman kunnan sisällä ja löytää ikään kuin se yhteinen niin kuin sävel, että miten tätä asiaa edistetään. Tässä esimerkkinä Helsinki, joka nostin osittain sen takia, että on mielenkiintoista, että heillä, siis Liikuntavirasto ja Opetusvirasto vastaa tästä yhdessä. He on ikään kuin se siellä koordinoiva taho, mutta he nostivat esimerkiksi tähän kakkosportaalle, he teki tämmöisen porrasasteikon, niin tämän toimenpiteet ennen ja jälkeen koulupäivän. Eli mielenkiintoista myös se, että miten se aamu- ja iltapäivätoiminta, kerhotoiminta, yhteistyö kolmannen sektorin kanssa, miten se saadaan ihan yhtä tiiviiksi palaseksi Liikkuvaa koulua kuin se, mitä siellä koulupäivän sisällä tapahtuu. Toinen esimerkki vähän pienellä näkyy, mutta tämä on esimerkiksi Kouvolasta sitten, miten he on kunnan tasolla siellä, kaupungin tasolla miettinyt, miten tämä kokonaisuus ikään kuin vastutetaan eri tahoille. On olemassa perusopetuksen johtoryhmä, jonka alaisuudessa on monialainen Liikkuva koulu -ohjausryhmä. Aluetasolla on omat vastuuhenkilöt, koulukohtaisesti on omat vastuuhenkilöt. Siellä matriisissa menee niin kouluterveydenhuolto kuin sitten kolmannen sektorin toimijan aktiivinen yhteistyö tässä Kymenlaakson liikunta ja urheilu. Kolmas esimerkki hallinnon alueellisesta yhteistyöstä tulee Vantaalta. Vantaa oli jo siinä pilottivaiheessa hyvin aktiivinen toimija nimenomaan ottamaan kouluterveydenhuollon tiiviiksi kumppaniksi tähän aktiivisen koulupäivän matkalle. Ja tämä on ihan erinomainen esimerkki, jota on ollut ilo kertoa kyllä monessa tilaisuudessa. Olennaista tässä on nimenomaan se, että oikeat ihmiset istuvat saman pöydän ääreen ja miettivät, että mitä me voidaan tämän asian osalle tehdä. Esimerkkinä tästä niin liikuntatoimi on resurssoinut kouluterveydenhoitajien käyttöön konkreettisia työkaluja, joita he voi tarjota sitten näille oppilaille ja perheille, jotka tarvitsevat sitä pientä lisäsysäystä siihen liikunnan pariin. On sitten kyse ilmaisista kuntosalilipuista tai uimalipuista. Olennaista kuitenkin pitkässä juoksussa on se, että nämä tahot kohtaavat ja keskustelevat ja jakavat sitä yhteistä kokemusta siitä, että miten tätä asiaa viedään kimpassa eteenpäin. Tuolla alhaalla kulkee ehkä tästä hallintokuntien yhteistyöstä ihan keskeisin nuoli, eli tämä yhteistyö ja tiedon kulku. Tämä on itse asiassa aika monessa asiassa, niin se kiteytyy tähän. Tästä esimerkkiä nyt pari tämmöistä ihan konkreettista vaikka esitettä. Tässä Kalajoki on koonnut heidän Liikkuva Kalajoki-toiminnan myötä yhteen kansiin Kalajoen liikuntaharrastukset.
konkreettinen esimerkki, minkä voi vaikkapa kouluterveydenhoitaja antaa oppilaalle ja käydään siinä yhdessä läpi. Toki nämä tiedot kaikki olisi löydettävissä nettisivuilta, mutta nämä on pieniä steppejä, joilla me voidaan myöskin sysätä ja helpottaa sitä yksittäisen oppilaan matkaa siihen aktiivisempaa elämäntapaa. Sitten hypätään vielä koulun tasolle toimintakulttuurin osalta. Aktiivisempi arki, se koostuu aika monesta eri palasesta. Yksi ei ole toistaan tärkeämpi, että olennaista on ikään kuin nähdä se iso kuva ja tehdä asioita pitkäjänteisellä tavoitteella sen toimintakulttuurin muutoksen ikään kuin suunnalla. Siellä on aktiivisia mahdollisuuksia tuoda sinne koulupäivän sisälle, on sitten kyse koulupäivän matkoista tai koulumatkoista tai oppituntien sisällä tapahtuvista asioista. Tai vastaavasti niin, että me mietitään niitä ratkaisuja, millä sitä passiivista arkea katkaistaan. Konkreettinen esimerkki tuossa, että nousitte ylös, oli jo hyvä ensimmäinen steppi. Myöskin se, että seisomapulpetit, täällä puhuttikin näistä seisomapöydistä, niin en muista mikä kunta sen ensimmäisenä oivaus, että kun nostaa tämän pulpetin päälle tuolin, niin siitä itse asiassa tulikin aika helppo ja halpa seisomapöytä. Eli kyllä näitä ideoita sitten löytyy ja sitä varten on hyvä kerätä porukkaa kasaan ja kokoon. Ja näissä niin parasta kannattaa aina. Eli monia vaihtoehtoja siihen aktiiviseen arkeen olemassa, ja olennaista on se, että se koulu ikään kuin löytää sen oman keinon, että tästä lähdetään liikkeelle ja näkee myöskin sen niiden toimenpiteiden hyödyt, koska se kannustaa myöskin jatkamaan. Otin tähän vielä oppilasnäkökulman esille tässä, ennen kuin mennään noihin fyysisen aktiivisuuden tuloksiin. Niin kuin näette, että vaikka on toki upea juttu, että nyt koulut saavat ja kunnat saavat siis myöskin taloudellista tukea, niin näitäkin esimerkkejä tuolla kun lukee, mitä oppilaat on itse toivonut, niin aika 0 euron ratkaisuissakin paljon on tehtävissä. Tuo hullu hauska tanssi rehtorin toimesta, niin tämähän voisi jokainen viedä sille omalle esimiehelle heti huomenna, että voisi tiistaipäivä alkaa ihan hauskasti. Hyvä, mutta nyt hei sitten ihan lopuksi, niin se, että tehdään asioita yhteistyössä, moni eri toimija ikään kuin miettii sitä, että miten tämä tuntiliikuntaa päivässä, miten sitä edistetään omalta tontilta. Mikä tilanne meillä oikeasti sitten on tämän fyysisen aktiivisuuden osalta, niin tässä muutamia nostoja sieltä. Ja tuolla takapöydällä on he sitten ihan uunituoreita erilaisia tämmöisiä tutkimustiivistelmiä, mitkä on Likesin toimisto, joka vastaa Liikkuva kouluohjelman seurannasta ja arvioinnista, niin kannustan, että napatkaa sieltä mukaan. Tässä näkyy, kyseessä on siis poikkileikkaustulos, jossa vertaillaan eri ikäisiä keskenään, näette luokka-asteet tuolla alhaalla. Olennaista nyt tästä, kun aika kuluu, on huomioida se, että tuolla alkuopetuksen osalta, niin kuin näette, niin kuinka monta minuuttia per päivä reippaan liikunnan osuus, vihreä palkki, niin on aika mukavissa kantimissa. Mutta niin kuin nähdään, niin tulokset lähtee aika reippaasti tuosta kuitenkin laskemaan alaspäin, mitä vanhemmaksi oppilaat tulee, ja vastaavasti sitten punainen käyrä, eli liikkumaton aika, nousee sieltä ylöspäin. Tässä nähdään sitten keskiarvoisesti niin kuin tai yhden koulupäivän aikana alakoulussa 5-6 tunnin päivä tai yläkoulussa 6-7 tunnin päivä, kuinka paljon siellä koulupäivän aikana sitä liikettä keskimäärin tulee. Hypätä sitten niin, että mitä se tarkoittaa yhden luokan kohdalta. Tässä on keskimääräinen suomalainen 20 oppilaan luokka. Niin nähdään jo sieltä, että siellä on 8 oppilasta, jotka keskimäärin täyttää sen suositusten mukaisen liikunnan. Ja tässä kohtaa sitten 2 erittäin vähän, eli nämä alle 30 minuuttia liikkuvaa. Jos me ajatellaan sitten minimisuositusten mukaisesti, niin päästään alakouluikäisistä, niin näitä harmaalla alueella olevia on noin 5%, mutta sitten yläkoulun puolella määrä on jo 20%, eli joka viidennes on jo sitten erittäin vähän liikkuvien porukassa. Mikä merkitys sitten on sillä koulupäivän aikaisella liikkumisella, niin sillä on itse asiassa merkittävä osuus ja nimenomaan tälle harmaan alueen porukalle, eli tälle erittäin vähän liikkuville oppilaille. Ja niin kuin nähdään siitä, että keskimäärin, jos tuossa yhdistetään vihreätä ja sinistä, niin se 34% osuus, kolmas osa heille tulee siitä koulupäivän aikana.
mutta selkeästi suurempi osuus, eli 42% kertyy sen koulupäivän aikaisesta liikkumisesta, niin kertyy sille vähän liikkuvalle. Eli ne teot, mitä siellä koulupäivän aikana tehdään, on sitten kyse koulupäivän rakenteen muokkaamisesta. Me tuodaan sitä liikkumista sinne osaksi niitä välitunteja, tai tehdään toiminnallisten opetusmenetelmien keinoin. Kaikki tekee, niin se on äärimmäisen tärkeä nimenomaan tälle kohderyhmälle. Tässä sitten vielä muutamia tuoreita huomioita. Nämä tuli perjantaina tuonne Educa-messulle suoraan painosta. Hyvä, ettei sormia poltelu, kun oli niin tuoreina. Mutta oikeastaan tässä nyt sitten tämä tuoreet julkaisut. Nämä on siis 2 vuoden seuranta Liikkuva kouluohjelman kouluissa. Kyselyyn vastasi 2630 oppilasta, joista 1600 ja rapiat oli luokita 4-6 ja 938 oli luokita 7-9. Nämä kyselyt toteutettiin siis 3 vuoden aikana, 3 kertaa keväästä 2013 kevääseen 2015. Ja seurattiin nimenomaan koulun tilannetta ja siinä tapahtuvia muutoksia 2 vuoden aikana. Eli koululaista kysyttiin, kuinka monena päivänä viikossa liikut vähintään tunnia. Tässä nyt nähdään niitä muutoksia. Alakoulun osalta, niin kuin nähdään, tytöt liikkuvat vähän vähemmän kuin pojat, mutta kuitenkin tyttöjen liikuntaaktiivisuus lisääntyi tuossa 2 vuoden aikana. Poikien hieman väheni, mutta toisaalta nämä alakoulun pojat jo liikkuu aika hyvän määrän. Yläkoulun osalta sama kysymys, mitä tapahtui. Niin kuin näette sieltä selkeästi taas pikkusen tytöt liikkuu poikia vähemmän, mutta tyttöjen osalta tämän 2 vuoden aikana kuitenkin tapahtui aktiivisuuden lisääntymistä enemmän. Ja se, mikä oli myöskin tässä merkittävää, mistä ehkä törmäsitte viime viikolla uutisointiin, eli päästään nyt tähän keskeiseen kohderyhmään, josta ehkä eniten ollaan oltukin huolissaan, eli se, että niiden osuus, jotka liikkuu vähintään tunnin päivässä harvemmin kuin 2 päivänä viikossa, niin nämä ilahduttavasti täällä prosentit sitten pieneni. Eli saatiin muutoksia ja vaikutuksia juuri siihen kohderyhmään, kenellä se liikunta ja arjen aktiivisuus ei ole sitä ihan ensimmäistä asiaa, mitä pitäisi olla. Ja nimenomaan sen koulupäivän aikaisella liikkumisella, niillä teoilla, mitä tuhannet koulut tuolla on tehnyt, niin niillä on vaikutusta. Yksi nopea huomio, mä tiedän, että aika kuluu, mutta mietitään terveyden edistämisen näkökulmasta, niin alakoulussahan meillä oppilaat pääsääntöisesti on ulkona, mutta kulttuuri muuttuu siinä yhden kesän aikana aika reippaasti, ja yläkoulussa sitten ne välitunnitkin vietetään usein sisällä, mutta tässä kävi näin onneksi, että 2 vuoden aikana näissä tuloksissa ilmeni, että nämä kaikki välitunnit sisällä viettävien yläkoululaisten osuus myöskin puolittu. Ja olennaista tietysti on se, että mitä siellä pihalla silloin on tehty ja mitä siellä tapahtuu. Toki on merkittävää se, että tehdään tietoinen päätös siirtyä ulos, joka paitsi tuo happea ja on myöskin sikäli positiivista, että sen päivän aikana tulee jo arjen aktiivisuutta sinne ulos siirtyessä. Mutta myöskin parhaimmillaan se synnyttää sitä, että sinne ulos tulee erilaista aktiviteettia, kehitetään olosuhteita, tuodaan välineitä ja myöskin se, että sisällä, jos siellä sisällä ollaan, niin sielläkin on mahdollista tehdä niitä aktiivisia toimenpiteitä, tuoda pingispöytiä tai vastaavia elementtejä, joilla sitä aktiivisuutta voi siellä sisälläkin harrastaa. Hyvä. Nämä näistä lisätietoa, tämä oli tämmöinen nopea ikään kuin katsaus, niin käykää katsomassa tuolta tosissaan takapöydältä ja sivulta. Lyhyestä virsi kauniseksi tämä näin todetaan, eli aktiivisempi toimintakulttuuri, niin se on mahdollista. Kannustamme myöskin kouluja ja kuntia malttiin siinä, että tehdään mieluummin pysyvällä tavoitteellisella aikavälillä pysyviä muutoksia sinne toimintakulttuuriin ja pieni askelin se on mahdollista ja kyllä se yhdessä parhaiten onnistuu. Kiitoksia.